Morjesta. No morjesta. Mitäs mennään tekemään? Ei mitään kuule, kun odotetaan, että se kone saapuu ja lähdetään vetämään. Millaista se oli? Toi oli kyllä komea. Niin, että kannatti lähteä? Kannatti lähteä. Toi oli kyllä hieno. No niin, hei. Hei, mitä? Onneksi olkoon. Hei, kanssa laskuvarin hypystä. Oi, oi. Jes, onneksi olkoon. Se meni hienosti. Se meni hyvin. Ei muuta kuin tarkkaan. Mutta perille ja ei koneet tippunut eikä mitään. Näin on. Laskuvari on taukesi jo. Joo. Oliko se? Et ollut pakannut. Olit ihan oikein. Hehehehe.